14 kierroksen kohdalla sisään. Tässä tulee startti uudestaan ja kyllähän fysiikalla saa ilmiömäisen lähdön ja Kimi on vaikeuksissa myöskin Alonson kanssa. Tämä Coulthard sai hienon lähdön tuolta. Tuli pitkä jo, se oli massa jo Williamsin takapyörää. Tuosta tulee nurmikkoa pitkä osu just siinä. Ahdasta on, niin kuin povaltiin tuossa ensimmäisessä mutkassa. Kuten näkyy. Tää kun siipi lentää toi Michaelin suoraan yli. Isoin kappale menee kuitenkin onneksi siitä hieman ohi. Näin on